Mä oon tänä talvena kahdesti joutunut raiskatuksi. Ei oo. On totta. Molemmista on tehty ilmoitus poliisille. Molemmissa tapauksissa kyseessä oli maahanmuuttajataustainen ihminen. Siitä huolimatta haluan sanoa, että mä en halua, että yksikään turvapaikanhakija joutuu kärsimään muukalaisvihamielisyydestä. Mä toivon, että Suomeen otetaan kaikki turvapaikkaa tarvitsevat ihmiset. Ja mua pelottaa suuresti tällainen vihamielinen puhe, mitä täällä olen kuullut. Ihmisten kutsuminen loisiksi ei kuulosta siltä, että maassa, jossa ihmisiä kutsutaan loisiksi, mä en koe oloani turvalliseksi. Kiitos.